Tämän äänitteen on tuottanut Evoluutiopajat. Löydät meidät osoitteesta www.evoluutiopajat.fi. Kuka kaatoi mangopuun? Olipa kerran pieni ystävällinen otus, jonka nimen saat itse päättää. Se asui pienessä majassa, kaukana korkeiden vuorten takana. Se eli tavallista elämää päivästä toiseen paitsi maanantaisin. Silloin se herkutteli majan vieressä kasvavan mangopuun mehukkailla hedelmillä aamusta iltaan. Mangot olivat parasta herkkua, mitä otus tiesi. Maanantaisin se söi pienen karvaisen mahansa pullolleen mangoja ja otti aina päälle nokoset. Eräänä aurinkoisena päivänä otus päätti lähteä kaukaiseen vehreään metsään istuttamaan mangopuuta. Se oli saanut ystävältään lahjaksi ihmeellisen mangopuun taimen, sellaisen, joka kasvaa oikein nopeasti ja tuottaa kaikkein makeimpia hedelmiä. Se halusi, että kaikki metsän eläimet voisivat syödä mangoja ja nauttia niiden makeasta mehusta niin kuin otuskin. Metsässä otus etsi aurinkoisen rehevän paikan, missä ajatteli mangopuun kasvavan hyvin. Se kaivoi käpälillään maahan kuopan ja istutti maagisen mangopuun taimen siihen. Otus toivoi taimen kasvavan oikein runsaaksi ja paljon hedelmiä antavaksi puuksi, josta olisi iloa kaikille metsän eläimille. Kun otus oli lähdössä pois metsästä ja puhdisteli multaisia kynsiään, sen herkät korvat kuulivat kaukaa lähestyvää töminää. Samassa kauriit, jänikset ja puhvelit juoksivat peloissaan sen ohi. Otus hätääntyi, pysäytti ohi juoksevan jäniksen ja kysyi: "Miksi te juoksette karkuun noin pelästyneen näköisinä?" "Me juoksemme karkuun tiikeriä, joka yrittää napata meidät," vastasi hengästynyt jänis. Otus ei ollut ikinä tavannut tiikeriä eikä oikein pitänyt siitä, että metsässä liikkui peto, joka pelotteli jäniksiä. Se päätti auttaa metsässä asuvia eläimiä, jotta ne voisivat olla turvassa. Seuraavana yönä jänikset olivat kerääntyneet mangopuun alle syömään heinää. Kesken mutustelun ne kuulivat hiipiviä askelia. Myös kauriit kuulivat pienen rasahduksen, mutta ne eivät nähneet ketään. Muutaman päivän päästä hämmentyneet eläimet kerääntyivät juttelemaan sen yön tapahtumista. Ja kaikki ihmettelivät yhtä asiaa. Metsässä liikkunut tiikeri oli kadonnut. Vuodet kuluivat ja otus kävi silloin tällöin katsomassa mangopuutaan. Se oli iloinen nähdessään puun kasvavan vauhdilla ja alkavan pian tuottaa hedelmää. Otus melkein unohti koko metsän ja viihtyi majansa lähestöllä, herkutellen aina maanantaisin mangoilla. Eräänä maanantai-iltana kylmä pohjoistuuli puhalsi läpi otuksen turkin, ja se tunsi olonsa yhtäkkiä kovin levottomaksi. Edes mangon makea mehu ei poistanut kasvavaa huolta. Huolen kasvaessa otus päätti lähteä kaukaiseen metsään tarkastamaan, oliko siellä kaikki hyvin. Otus levitti pitkät kirjavat siipensä ja lensi metsään, mutta kun se saapui, voi ei. Metsä oli hävinnyt. Otuksen istuttama mangopuukin oli kaatunut. Vain muutama ruskealehtinen puu oli jäänyt pystyyn eikä eläimiä näkynyt ollenkaan. Otus tuli hyvin surulliseksi, istahti kaatuneen puun juurelle, katsellen autiotunutta metsää ja huusi kovalla äänellä: "Kuka tämän teki? Kuka kaatoi minun vaivalla istuttamani mangopuun?" Maatta makaava väsynyt mangopuu kuuli otuksen surumielisen itkun ja kuiskasi: "Rakas otus, minä kaaduin, kun en enää saanut maasta ravintoa ja juurteni päällä ollut multa oli kadonnut. Miksi sinä et enää saanut maasta ravintoa ja miksi maa katosi juurtesi päältä?" kysyi itkuinen otus. "Sitä sinun pitää kysyä maaperässä asuvilta hyppyhäntäisiltä," kuiskasi uupunut mangopuu ja nukahti kuivuuden lehtiensä päälle. Pettynyt otus lähti etsimään hyppyhäntäisiä. Hetken kuluttua se löysi metsän reunasta hyppyhäntäisen, joka ponnahti ketterästi ilmaan ja laskeutui kuperkeikan kautta pienelle kivenmurikalle. "Miksi mangopuu ei enää saanut ravinteita metsässä? Ja miksi sen juurten päällä ollut maakerros katosi?" kysyi otus. Äkäinen hyppyhäntäinen huokasi ja sanoi:
Ei se ollut vaan mangopuu. Yksikään metsän puu ei enää saanut ravintoa. Mutta miksi, kysyi Otus surullisena. Se ei millään voinut ymmärtää kummallisia tapahtumia. Kun heinät ja muut kasvit hävisivät, sade rummutti maanpintaa ja vei mukanaan mullan ja ravinteet, joita maaperässä oli. Ravinteita ei liittänyt puille, kertoi Hyppyhäntäinen. Miksi heinät katosivat metsästä, ihmetteli Otus ja rapsutti karvaista korvaansa. Sitä sinun pitää kysyä heiniltä, jos jostakin vielä löydät niitä, vastasi Hyppyhäntäinen ja pujahti sukkelasti maanrakoon. Otus oli ihmeissään kuullessaan, että heinät olivat pitäneet mangopuun elossa. Otus etsi etsimistään ja lopulta se löysi heiniä korkean vuoren juurelta. Otus lähestyi heinikkoa ja kysyi, miksi sadevesi vei mukanaan mullan ja kaikki maaperän ravinteet? Hei rakas otuksemme, suhisivat heinät ja keinuivat tuulessa. Heinät sitovat juuriensa avulla maaperää ja estävät sadevettä huuhtomasta ravinteita pois. Kun eläimet söivät kaikki metsän heinät, mikään ei enää suojannut maaperää. Otus oli hyvin yllättynyt kuullessa, että eläimet olivat syöneet kaikki metsän heinät. Miksi eläimet söivät metsästä kaikki heinät, kysyi Otus aivan ymmällään. Minähän istutin niille mangopuun, että ne voisivat syödä herkullisia mangoja. Ehkä siksi, että ne olivat niin nälkäisiä. Tällä seudulla on hyvin paljon nälkäisiä eläimiä, vastasivat heinät ja kääntyivät poispäin, taivuttaen lehtiään kirkkaasti paistavan auringon suuntaan. Keskusteltuaan heinän kanssa Otus ymmärsi, että heinät pitivät juurtensa avulla multaa paikoillaan ja suojelivat samalla maaperän ravinteita. Mutta Otus ei ymmärtänyt, miksi eläimet olivat syöneet pois kaiken heinän. Hämärän hiipiessä metsän raunioille Otus lähti tassuttelemaan allapäin kotia kohti, korvien kärjet maata viistäen. Lannistuneen Otuksemme siivetkin laahasivat maata. Otus oli kävellyt jonkin aikaa ja oli jo pimeää, kun sen ohitse lensi yksinäinen lepakko, joka pysähtyi Otuksen lähellä olevan kuolleen puun hankaan. Otus katseli lepakon puuhia puun oksalla ja totesi ääneen, en kyllä vieläkään ymmärrä, miksi eläimet söivät metsästä kaiken heinän ja muut kasvit. Otus höristi herkkiä korviaan ja kuuli, kun lepakko vastasi korkealla äänellään, eläimet söivät kaikki metsän heinät, koska heinää syöviä eläimiä oli liian paljon. Miksi heinää syöviä eläimiä oli niin paljon, tiedusteli Otus. Lepakko pyysi Otusta istumaan hetkeksi ja alkoi kertoa. Vuosia sitten metsässä asui tiikeri, joka pyydysti heinää syöviä eläimiä. Silloin heinää syövien eläinten määrä ei kasvanut niin suureksi, että ne olisivat syöneet kaiken. Tiikeri piti heinäsyöjien määrän kurissa, mutta sitten sinä käskit salametsästä ja pyydystämään tiikerin. Silloin heinää syövien eläinten määrä alkoi kasvaa ja lopulta kaikki heinä syötiin pois. Se tuhosi maaperän ja lopulta tuhoutuivat kaikki metsän puut, mangopuukin. Minä niin pidin mangoista, huokasi lepakko. Otus oli järkyttynyt. Se ymmärsi, että oli omalla toiminnallaan tuhonnut kokonaisen metsän, ja sitä alkoi kamalasti itkettää. Otus itki ja itki monta päivää ja monta yötä. Eräänä päivänä Otuksen kyyneleet kuitenkin loppuivat, ja se oli kovin janoinen. Se silitteli itkun tahrimaa turkkiaan ja tassutteli läheiselle lähteelle juomaan. Se ihaili lähteen auringossa kimaltavaa pintaa ja sen reunoilla kasvavia vihreitä sammalia. Maassa ryömiviä hyönteisiä ja niitä vaanivaa kurnuttavaa sammakkoa. Silloin Otus viimein ymmärsi. Luonnossa kasvit, eläimet ja kaikenlaiset muut pienet ja suuret otukset ovat kutoutuneet yhteen. Mangopuumetsän maa, heinät, puut ja eläimet vaikuttavat kaikki toisiinsa ja muuttuvat toistensa mukana. Ne toimivat yhdessä, että kaikki saisivat ravintoa, metsään kasvaisi uusia kasveja ja syntyisi uusia poikasia. Eläinten pyydystäminen, puiden kaataminen tai ympäristön likaaminen häiritsee sitä, miten erilaiset eläimet, kasvit ja muut otukset ja niiden ympäristö vaikuttavat toisiinsa. Kun eläin- tai kasvilajeja katoaa maapallolta kokonaan, silloin jokaisen otuksen elämä käy vaikeaksi. Minunkin mangopuuni kaatui ja kuoli. Otus siis ymmärsi tehneensä typerän virheen ja tajusi, ettei sen enää kannata yrittää muuttaa luonnon tapahtumia oman mielensä mukaan. Tästä eteenpäin se antaisi kaikkien eläinten, kasvien ja kaikenlaisten otusten elää rauhassa omaa elämäänsä samalla tavalla kuin se itsekin halusi elää, herkutti lainamaan antaisi mangoilla. Loppu.